taas ihmettelee uutta variaatioa, mikä on tehty possijuna radalle. Lähtee tosta, siinä on cornerihyppy ja sit pari käppiä, niin musta variaatio vihreän radalla. Mennään ihmettelee sitä. Huikee hyvä tuuli, jos meinaa vetää noit käppejä tänään. Oi voi. Joo, siitä pumpikaut corneriin, joka kääntyy oikealle. Itsehän osaan kääntyy vaan vasemmalle. Ja sinnekin hyvin huonosti. Eli tuo hypätään sillai oikomalla. Ja sitten siitä tommonen step down käppi. Ja sit käppi. On tääkin lievä step down. Joo, siinä on näköjään lätäkkökin vielä. Ei mitään. Toivottavasti tuo tuuli vähän rauhoittuu, niin olisi vähän mukavampi. Alkaa tuntuu siltä, mitä enemmän odottaa rakoa tuohon tuuleen, niin sitä enemmän tuo tuuli vaan yltyy. Et kai se on mentävä taas. Eli possujuna sijalla suluissa, ei se laulaja. Kova. Alkaa näyttää taas siltä, että ajettu tänään. Ei mitään, ajetaan lisää. Nyt tuli tyyni sauma hanaa. Jaa, se loppukin sit jo. Jaa. Oho, kyllä. Olisi se voinut väistääkin.